nyt ihan pelottaa. Ei voi. Otetaan seuraavan sisään maalivahti. Numerolla 30. Kari Ai että nättiä. Ja maalivahti 34, Michael Hutchinson! Michael ei valitettavasti tänään pääse osallistumaan. Torijuhlaan on matkustanut jo Yhdysvaltoihin. Siirrymme sitten puolustajiin. Pitää välillä kurkkia sinne toisenkin suuntaan. Ollaanko siellä vasemmalla vielä hereillä, hä? Mitäs siellä oikealla? Mitäs tässä keskellä? Onnea. Siirtä puolustajiin numerolla 6, Santeri Ainola! Meidän otetaan sisään Otto Kivenmäki! Numero 11, Roni Karvinen! Numero 12, Kim Strömberg! Numero 18, meidän hattutempumies Juuso Heikkilä! Juuso! 21, Niklas Appelgren! Numerolla 51 pelannut Antti Kalapudas!